Moikkes moi ja Meiksu Dali tässä näin. Nyt mennään sitten taas eteenpäin tässä Lord of the Ringsissä. Ja mä vähän aloitin tää, mutta joo, että tässä pitäisi alkaa tätä paikkaa vastaan. Ja tuo taas meidän suojakupla tyyppi, mä oon eka sen ennen kuin se tuo lisävainkoa. Joku on tyttö. Voin sen luota, että sä kuolet tyttö, suojakoppotyyppi. Näitä pettä ylhäältä tyypit. Hetkinen. Joo. Näin. Päästään taas eteenpäin. Huhhuja. Joo. Siis, mikä mulla oikeesti on? Mä uppaan hirveästi tätä videota yhdessä päivässä. Tää on jo kuudes jakso. Siis mikä mulla on? En tiedä, mutta otetaan selvää. Joo, nyt päästään eteenpäin. Palkuma ammu, 40, hyvä. Okei, tossa tietysti takka, tuo mun takka tai veikka, kannan näytet. Hyvä, huono idea. Auta mua, missä olette? Auta mua, please. Hyvä, kiitos. Tee nyt se suojakuppa, tee se! Hyvä! Kuolias. Huhhuja. Mä kerran vähän elttiä itse. Ja huoleja! Huoleja lähtä nyt tälle leppä. Se oli hyvä isku. Eikö mä nyt pysy tässä? Huhuja. Heittääpä kohdalla se kertoo lisää. Ei se muu auta. Tää tapahtuu tyyppiäkin vasta. Tää ei ole saatanasti. Ei jumala. Pam lähti. Mä tiedän ihan mielen kyllä lisää. Ja totta, tää on iso sarja kyllä mulle. Mitä mä oikein teen? Siis tää on niin iso sarja, että ei voi mitään muuta sanoa. Satutti ihan riittävästi! Mä
Miks mä ylipäätään tulin tää, kun mä ties, että tää on paikassa? Äkkiä, kiitos, luojan kiitos, mä oon turvassa. Kuokaa jo! Entäs suokopa, voi jumalauta? Ei. Mikään tätä tyyppiä vaivaa eteenpäin. Huhja. Jumalauta. Siis mitä näitä tyyppejä? Hirveästi yrkkää. Pommikin tulee tosta. Miksi se on vieläkin saa rauha? Ei pysty laittaa kameran suokassa, että se koja tuleva missä. Anteeksi, mitä? Ei kuulu teitä. Liikaa örkkö. Mitä olisiko mennyt tästä? Olisiko testis? Mennään pikaisesti. Mitä se on leikeissä? Kiva saa paikka lisää. Toivottavasti näitä paikkaa ei ole hirveästi. Kun ei näitä... Noita tyyppejä pitää puolustaa. Miksi mä... Mitä mä ajattelen? Miksi mä... Tästä suojella näitä. Jalka irti. Vaan tästä, joo.
Mitä töpä vaiva? Ei. Tuleeko teissä mitään? Päästä eteenpäin. Jumala, sinun vika. Mitä teette, häh? Siis 2v1, tää ei oo reilua. Vaikea puolustaa, kun teistä 2v1, missä muut on? Tullako te isä? Ei, örkki pörkkä. En luota näin. Jees, örkki kuoli. Se oli helppo tappaa. Se oli helppoa. Ei kestä siis kauaa. Tulipä nyt tässä hiki jo. Huhuja. Joo, tää on jo hyvä lopettaa. Vihdoin viime lopetetaan tähän. Joo, ja nyt elämä sitten ensi videossa. Tänään ei tule lisää, mutta ehkä huomenna tulee lisää tätä sarjaa. Mutta joo, nähdään sitten ehkä huomenna. Suosittelen sitten huomiseen. Ja kiitos, että tämän päivän sarjasta iloitte tätä sarjaa. Suosittelen moikka!